kuoppaan, kuoppaan, dik, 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 dikking a hole, dikking a hole. Some help, energiatavaraa. Haar, sydäntä. Ja vielä, a dikking a hole. Katsokaa, look at this, dikking a hole. Digging a hole! Kuopan kaivamista! Minecraft Suomessa! Finnish Minecraft, we don't have money, so this is how we play in Minecraft. Suomessa ei ole rahaa, joten näin me pelaamme Minecraftia luonnossa.